Herkkua. Tuo, Uusia. tuo, Kiisseliä. tuo, Ismo. jokaisen luo. Ismo. Sekä Osteri Ossi. heti Naisen Lossi. tyhjentävät. Stellansin kassakone. Kiisseliä. Kettua. Tuo, Mansikkaa. tuo, Isoäidin. tuo, Ismo. jokaisen luo. Kun on Vankila. vuoro ja laulaa Seppo. vuoro, silloin Ismo. Lyhdyssä. on. Posti Kassi. tuntee jokainen, iloisesti vilkuttaa. Kuussa. Kenties oveen koputetaan juuri nyt. Tadää! Ja Pulla. itse Herkkua. saa Kahvia. tuo, Pöksy. tuo, Pupu. Uusia. tuo Ismo. jokaisen luo. Aamuin Sännissä. varhain, kun on Pelsiini. varhain, silloin Ismo. onnen